Kun sait isovanhemmilta rahaa. Mummi, me lähdetään nyt. Aita jo lähdette. No kuules, mummi antaa sulle vähän taskurahaa. Yes. No niin, täältä tulee kuule kokonaiset 5 euroa. Mitä? Niin vähän? Tuota, minä en oikein erota. Kumpi näistä oli se vitonen? Se vitonen on siinä sun oikeassa kädessä. Aa, kiitos paljon poika. Minä ostan tällä satasella ite ruokaa. Joo, kiitti mummi. Äiti, kato mitä mummi anto. Mitä ihmettä? Hei, annahan kuule äitille se. Häh? Miks? Kato, kun on noin iso raha, niin äiti pitää siitä hyvän huolen. No, okei. Oi, kiitos paljon.